Morjesta, moi! Se on Kohdella tässä ja tervetuloa Alien Isolationin pariin taas. Mihin jäätiin? Mä en nyt oikeesti muista enää. Ehkä ehtii tulemaan vielä mieleen. No mä en nyt oikeesti kyllä muista. Muistuu sitten mieleen vähän paremmin, että mihin mun pitää mennä sitten kun mä näen taas. Eli mä jäin joo tämmösen paikkaan. Joo, okei. Okay. Mä muistan tän huoneen. Tästä pitää tätä ääntä. Se on oikeastaan aika jännä, että se tekee pitää ton ääntä. Se on ihmeellinen. Niin, mä tulin tuolta ovesta ja mä menen tonne. Mä vaan, joo, toi pitää ladata. Ladataan oikeastaan kaikki vain muiden vuoksi. Kaikki mitä tietysti voi ladata. Tääkin ladataan nyt, vaikka tää lataaminen on hidasta ja tuntuu olevan tosi underpowered ase anyways. Mutta liekin heittimellä mennään. Holy fuck! Mitä vittua? Kai se oli vaan joku jysähdys. Ei alieni. No sign of aliens. Tää varmaan tulee vielä. Don't! Juu, en mä juokse. Toivottavasti takaa ei tuu mitään. Olisiko vaahtosammutinta? Ja ei tarvita. Sit sieltä olisi tullut seuraavaksi alieni. Mä ihmettelin hetken aikaa, mikä helvetti siellä puhuu oikein. Käydään nyt täällä sitten katsomassa, mitä täällä on. Katsotaan nyt, mihin mun piti mennä. Tai mitä oikeesti piti tehdä. Wow, find alternate road to the Rego to Space Flight Terminal. Alternate vai? Mä tiedä yhtään, että mitäs mä olisin mennyt tuonne äskeiseen suuntaan. Okei, okay, täällä on umpikuja. Mä oon odottanut siitä, että tässä on oikeesti umpikuja, koska aika useasti kun menee johonkin tämmöiseen, niin siellä ei ole umpikujaa. Ja siellä on tämmönen. Tai no, kyllä joissakin umpikuja on. Oi perkele! On umpikuja kyllä, mutta on kaksi reittiä vasemmalle ja oikealle. Saatana ylös. Joo. Näitä jysähdyksiä saisi oikeasti olla vähemmän. Aika tylsää. Tai jos olisi hieno, jos olisi oikeasti joku vaaratilanne, eikä vaan tuli joku satana jysähdys. Ne alienin tuleminenkin tänne yhtäkkiä olisi olla mukavampaa. Okei, ehkä se pelottavampaa. Sillain niin kuin se niin kuin tuo semmoista pientä kauhua aina. Siis tää? Missä mikä? Siis mä en nähnyt alienia missään. Mut yhtäkkiä siis, oliko se alieni, mikä piti sen äänen, vai oliko se sellainen pieni paska? Mä en meinaa oikeesti erottanut, kumpi se oli. Kai se oli alieni sitten. Tää on saatanainen siitä jo. Vittu, kun tää lisättelee, niin perkelee, ei tiedä, että alieneita on missä vaan. Tää täytyy tutkia kaikki sitten, kun loppuu toi perkele. Mä en tiedä, miksi tätä edelleenkään kutsutaan, mutta numerot loppuu aseesta. Tai tästä on liekin hittimistä. Fuck you! Do not re-enter the station. Do so by the orbital emergency. Se
sori, mun on pakko kyllä liikkua nyt vähän, koska... Hyvä vaan, että lähdit, ettei nyt taas turhaa aikaa sun kanssa. Näin kaappeihin mä viittin mennä, kun ne tuntuu aika turhilta paikoilta. Yleisesti ottaen. I think it's so something. Sä et varmaan osaa hypätä. No good. Laadu tänne päin. Mr. or Mrs. Alien, can you go away? Mihin vitun suuntaan se kattelee nyt? Tuonne toiseen. Eikö hä? Mä en saa selvää. Eikö toiseen suuntaan? Hyppään nyt sinne röyriin takaa. Mä on turhaa heittää mitään saatanan äänipommioksia. Hän menee sen luonnepaan. Eikä se auta mua oikeastaan. Täytyy joku ruumissa löytää vai. Että... Tuo on vitusti kaikki kuolleita, mutta toi on toi hahmo. Kai mä enää tutkee jo suht hyvin. Se koodi. Tossa on 198. Ei oo muuta. Tästä tehdään jotain hyödyllistäkin. Tota mä halusinkin. Ja tätä. Se keycard oli... Tästä on pitänyt täältä. Helvetti se kortti oli. Tuohon. What happens? Toi liikkuu varmaan vähän. Hyvin arvattu. Jos sä saatu sen komponentin, niin... Voinko myös sen tehdä jotain tässä välissä? Miks tää tarvii? Tarvii. Mä vaan saatana läskä tekemään näitä. No, mulla on kyllä noita sensoreita. Ja blasting cappeja. Eikö ethän oli siis. Tarvitaan. Ei olisi pitänyt juosta. Täytyy olla pöydällä oli, mä en muista. Go away! Mä en oikeesti... Ei vittu, mä puhuttuu toi. Mä en oikeesti tiedä, että... Mihin se niinku... Näkikö se mut oikeesti vai? Miksi se alkoi juoksemaan tuolta? Mä vähän pelotti, mun oli pakko. Vaikka mä tuun varmaan kuolemaan nyt, kun muuten loppuu. Eli kai tässä auta muu nytten, kun ottaa toi käteen. Joo. Hyvää päivää. Mitä vittua pitäisi käyttää nyt?
aina voi tulla vaikka mitä vastaan. Turhaan mä katson tonne oikealle edes, enhän mä ees näe sinne kunnolla. This is not a drill. En tiedä mihin suuntaan pitää mennä, mutta mä käyn tuolla. Myös? Jaa, tää on kaikki kivaa, mutta... se auta oikein mua nytte. Mitä vittua sä teet nytte? Täällä hakkaamaan. Mitä tää tarvii? Mä en tiedä tarviks. Mä en kyllä oikeesti varmaan ehkä sit tuu tarvimaan näitä. Koin ei tästä on niinku mitään hyötyä noihin. Milloin noihin androidiin, milloin toi puku päällä. Eikä alieniinkä varmaan ehkä taida kauheesti olla. En oo kokeilu, enkä mä vittu kokeilla. Turhaan. Turhaan mä. Umpikuja, saaks sulta mitään hyvää? Sain sulta etanolia. Meitä pitäis oikeesti craftata vähän useammin, mutta se on tässä vaiheessa peliä hyvä sanoa. Mitä mä nyt tarvi? Plastin, etanolia ja sensori. Onks tää mitään muuta? Etanolia ei kauhean useasti taida löytyäkään. On kaikki samaa. Mulla on kuulemme noita paristojuttuja. No se tulee talini tulee jossain vastaan kohta. Se ei kai voi tosta tulla sen tässä, kun... tuolla on täys ihan aukko. Näkyy taivaskin vai? A little bit of a strange place, but... lintu. Se on pöydällä tavaara vai? Kohta tulee joku räjähdys jostain sivusta. Mulla on semmonen tunne, miksi mulla on tää valo päällä. Kai se on veden ääni vaan. En tiedä mistä kuuluu, mutta... okei. Okay. Mä voin käyttää tota taas hetken aikaa. Onks täällä mitään? Joku mä olisin nähnyt siinä, että siinä olisi ollut vihreitä. Ei siinä varmaan ollut. Mä en näe mitään. Mä en tykkää flareaa käyttää. Tai mä käytän sitä välillä. Tää on vaan siitä huono, kun sitten jos sulle tulee joku tommonen... voiko tässä käyttää saman aikaan tätä? Kun sieltä tulee vastaan joku tommonen kummankiäinen, niin sitten sä et voi reagoida siihen oikein. Siksi mä koen tuon vähän turhaksi sillä lailla, josta pitää kädessä. Koska et voi olla ikinä varoa, mitä tapahtuu. Sitä on aika vaikeeta saada nopeasti vaihtaa tuo väline. Alieni varmaan tulossa tänne.
täällä olisi paikka ja tossa on tommonen. Äkkiä nyt. Varmuuden vuoksi vaan. Ei sitä koskaan tiedä, koska sieltä tulee joku... No jaks, et sä pitää ärsyttävää ääntä. Sain flareeni takaisin. Jei! Tosta ei pääse vai? Ei. Yritetään. Kaikkea mikä on mielenkiintoista, niin kannattaa mennä mun mielestä varoen lähelle. Eli saattaa tehdä semmosen ikävän tempun. Että sitten sieltä tulee joku semmonen pieni alieni vastaan. Ehkä tuskin tulee. Täällä ei kyllä ainakaan erottaisi, jos semmonen olisi. Nothing I can do. Evacuate station. This is not a drill. Jotenkin tunnollinen paikka. No ehkä mä en oo ollut täällä kuitenkaan. Mä tiesin tämän. Tätä mä odotin niin saatanasti. Ei siitä kauan aikaa kun mä sitä siitä mainitsin. Heti siinä kun mä olin sillä, että jaa, se on keycardi. Joo, otetaan se. Näin mennään vaan ohi, mennään tosta ton keycardi. Sillain nopeasti kun... Ainakin mielestäni. Olin ottamassa sitä jo itse asiassa, mutta... Sit kuulukin toi ääni. Toi... Aika paljon noitten pahvilaatikoitten seassa on vähän huomannut. Yeah. What happened to you? Hieno tyyli. Niin mä sain keycardi. Mitä käyttää sitä johonkin. Tähän vai ei. Täällä oli joku juttu, mihin sitä piti käyttää. Olisiko sitä ovi sitten? Tämä. Vittu noita ääniä. Toi ääni on hyvä, se on aika pelottava toi ääni mikä tulee, mutta siinä on vaan se huono puoli, kun... Se ei... Mun mielestä se ei vaan toimi sillä lailla, koska jos niinku alieni... Jos haluat kuulla se alienin ääniä, tai ääni on selvästi, niin sit siinä tulee satana ärsyttävä ääni, mikä pelottaa. Se ei vaan yksinkertaisesti toimi. Mä haluan ainakin kuulla sen alienin ääniä, mä haluan kuulla mitään ääntä. Haluan kuulla ton alienin suunnan. No niin, onneksi tuli tuo mun eteeni tänne näkiä onneksi. Ja niin, mun piti tehdä nyt mitään. Mun pitää mennä tonne ja sinne varmaan pääsee tota kautta. Find alternate road to spaceflight terminal.
Tuo ovi ainakin aukesi, mutta mihin helvettiin toi menee sitten? Mikä toi tallennuspaikka tuolla kaukana? Wait a minute. Onks tuossa se, missä mä äsken olin? On. Ei tohon voi koskea. Tai sä voit tehdä mitä. Taas se tuli sieltä. You don't see me. Jos mä haluaisin nopeennuttaa sitä, niin mä ampuisin niitä tota liekinhyttynä. Niin mä tietenkin, jos se tulee tänne. Asia selvä. Mä olin ihan varma sillä jo hän, että Exodus saattaa tehoa siihen. No, sillä oli vähän hidas sytytys. Elikkäs alternate kuin route. Ja... eli mun pitää palata takaisin. Ilmeisesti tonne. Siellä on varmaan joku ovi. Tuo joku tutkimaton alue. Mä nyt vaan toivon, että tonne pitää oikeesti mennä. Että mä en saatana mene turvaan. Mene sinne venttiin takaisin. Kohan se nähdä, mutta... I don't know. Se varmaan selviää kohta minulle. Mä aika lailla perillä ja mä toivon... Mä mietin mun jälki tota, mikä toi on. Ja oikeastaan mistä mä tulin tänne. No ei tää nyt muuta reittiä näytä olevan, että näin. Eikö niin muuten? Joo, tää on tää paikka. Täällä ei kyllä kovin montaa paikkaa ole. Mitäs mä nyt taas missäsin sitten? Täällä oli tähän saatana iso alue vai? Se ei kai nyt tonne pidä mennä. Tää oli tää huone, mutta... mikäs toi huutomerkki tuolla on? Tolle ei voi varmaan enää tehdä mitään. Tämä oli tutkittu. Eikö tuo se, mistä mä aloitin? Mutta minkä takia se näyttää huutomerkkiä? Mä en ymmärrä. Siis mä ymmärrän toisaalta, että se on niin kuin sinne paikka, mikä mua kiinnostaa, mutta... tarkoittaako tuo kaikki sitä, että mun pitää mennä sinne? Mä en oikein tajua tätä peliä aina. Ei se kovin kiinnostavaa paikkaa ole, kun ei sinne pääse. Just saying.
toisaalta se on ihan hyvä juttu, ettei sinne pääse koskaan. Sitten se tarkoittaa vasta, että sinne ei ainakaan pidä mennä. Tuolla ei mun mielestä ole yhtään mitään. Mun mielestä toi oli umpikuja toi äskenen paikka. Toi. Enkä mä jaksa mennä sinne. Mä juoksen täällä. Mä jaksan mennä hitaasti. Mä luulen, että toi se reitti jossain tuolla, mistä mä lähdin. Mä en vaan millään keksin, mikä se reitti olisi. Toi on tukittu reitti. Sinne ei ainakaan pidä mennä. Täytyy katsoa tarkoin vaan kaikki paikat. Kaikki ihminen ovet ja luukut sun muut. Huolellisesti joka paikka. Shut the fuck up already! Onks tää on tietokoneelle tullut mitään uutta? Todennäköisesti ei ole, mutta luulisin, että sieltä voi jotain löytyä ehkä. No ei varmastikaan. Miksi siellä olisi mitään uutta? What I said? Janna, hyvännäköistä johtoa. Ettei se vaan olisi täällä jossain. Tunnetaan tuon käteen, kun täällä ei varmaan enää tuu niitä ihmeotuksia enää toivottavasti. Näkee paremmin kuin tuolla lampulla ympäristöllä. Let me! Through. Why I shall not pass? Yes. Wait a minute. Vittu, mä oon idiootti! Mä menisin ohi! Tää on se ovi, mikä sillä on kiinni. Sen kauan mennä. Wait a minute. No, ei tässä oleks kauhean kauan mennä. Luvaa sellainen tunne, että se alieni on jossain lähellä, mutta... Onko tavaraa? Ei oo minulle. Katsotaan, ettei mitään. Ei oo tommoista kiinnosta. No joo, on hätä. Sen tavallaan näki, että mun oli pakko käyttää, että mä kyllä säikähdin vähän. Mutta ei tässä oikein voi niinku... Mä voi alkaa huutamaan, koska ei ole aiheita ensinnäkään ja... Ei se auta mitään, koska mä tuun kuolemaan, jos mä en keskity siihen tilanteeseen. Ei saa antaa niin sanotusti pelolle vallataa, koska jos sä olen annat pelolle vallan, niin sehän menee päin vittua. Tuolla se alieni taitaa olla. Hello! What's up? Bitch! Hei! Toi ei kuulosta kauhean kupaavalta. Missä se aukko on? Missä? Kai tässä on lasi. Ui vittu. Ei saatana. Onneksi tänne pääsee taakse piiloon. Ups. Ei se auttanut ja toiminut. En mä tiedä, siis sanotaan näin, että toi tilanne oli semmonen, että mä olisin voinut jättää ton käyttämättä. Mutta olisiko se muuttanut mitään? Se olisi voinut olla, että se ei olisi huomannut mua, mutta...
Mä luulen, että se on aika todennäköistä, että se huomasi. Tai olisi huomannut, mutta joka tapauksessa. Mutta ei tässä oikeasti kauas jouduttu. Tosin toi Aliini tulee tänne taas. Tutkitaan sitten nopeasti. Mahdollisimman nopeasti. Missä täällä se reikä nyt on? Vähän pelästyin. Missä täällä on semmonen? Eikö ei täällä ole, vai tuliko se tosta ikkunan läpi oikeesti? Se taisi tulla sitä. Toi ääni ei lupaa mitään hyvää. Se on tuolla se Aliini. I can see it. It's there. What is... Moi! Mihin mun pitää mennä? Oi perse reikä. Eli... Tosta ei pääse edes. No mä en nyt tiedä oikein, että... Olis toi kauhean reilua, kun ei se niinku tehonnut siihen. Et joo. Niinku näitte itsekin, ei se tehon pitää siihen. Tämä turhaa sitä... Enempää aloin ampumaan, mutta siinä kävi, miten kävi. Nyt tutkitaan tätä ensiksi vähän, että se paikka on tuolla, siis, mutta sinne ei pääse tästä. Nyt pääsee perikille tuolta, vai näinkö se oli? Mä juoksen sen. Ei. Kuinka vitun pitkä matka tonne on? Siis joudunko mä ihan oikeesti menen tuon saatanan reitin? Vittu. Ellei se sitten, no, whatever. Vähän saatanamainen reitti meinaa. Sen takia harmittaa. Eikö se tuli tuolta jostain? Mene takas sinne. Oppia ikä kaikki. Mistä se oikeesti tuli? Onko se tuli tuolta aukosta vai? Mutta loppuu tää. Heitä parani olla yksi täällä sitten vaan. Mä en tiedä uskallaks mä tallentaa tähän kohtaan edes. Tosta ei pääse. Mä yritän mennä saatanamaisen reitin. Tuolla. Tosta ei pääse, onneksi. Voi vittujen kevät. Mulla on ongelma! Semmonen fiili. Se oli tossa siis. Vittu. No, tää meni vähän kuseksi. Miksi ei tuo paska oikeesti, kun se ei tehonnut siihen taaskaan? Mua vituttaa. Ei jumalauta. Loppuu ammukset tohon. Tosta. Mä en taaskaan näe sitä. Missä se on? Taaska nää sitä. Missä vitus mä oon? Täällä. Mä pääsin nyt vasta sinne generaattorille.
Mä en tiedä, onko se järkeä tallentaa tähän. Kyllä tästä voi tietysti selvitä, mutta katsotaan miten tässä on. Tietysti näin jotain voisi tehdä, jos mä lähtis pois. Mä haluaisin säästää tämän Molotovin toistaiseksi vielä. Mene pois, mene pois, mene pois. Oh, oikeesti nyt, hei. En jaksa odottaa. Niin se meni. Eikö tuo saatana ikkuna, eikö hä? Se sovi jo. Monta ovea siinä on. Saatana. Niin. Tule tänne sitten tänä aikana. Jaa. Mitä seuraavaksi? Pitää tonne mennä edelleen. Mä en vaan muista mitä tuolla huoneessa oli, mistä mä lähdin. Tämä kuitenkin on tuonne. Vittu nää musiikit oikeesti vois mennä perseeseen. Mä haluu kuulla mitään tästä musiikkia. Mä haluu kuulla se alien ääni. Tää oikeesti meinaa. Se on oikeesti ihan vitu ärsyttävää, kun tulee satana musiikkia, sun pitäisi niinku kuunnella jotain satana naapia. Just tommosta. Ja mä en kuule kunnolla taas. Mutta vitu musiikit on päällä. Se musiikki varmaan ehkä saisi pois. Se mitä vittua? Taaksepäin. Vitun käsittämätöntä. Tästä ei pääse yli. Täh? Eikö joo? Se löysi mut jo. Eli saatana. Toi musiikki on aivan perseestä. Saanko tän oikeesti pois? Mä en oikeesti jaksa kuunnella tän musiikkia. Kun mä en siis tajua, miksi peleissä täytyy olla tän saatanan musiikki. Mä haluan kuulla sen alienin äänen. Mä ymmärrän, että peli on kauhu, mutta siis toi on aivan liikaa. Että se niinku häiritään sun pelaamista. For real. Toi ei enää pelottavaa pelkästään, vaan toi on vitun ärsyttävää. Luoksen tänne saakin. Tää on vitumainen kuvardi. Okei, okay, mä en tiedä mitä mä teen väärin taaskaan, mutta alright. Tota ei voi näemme välttää. Tai itse asiassa mä en tiedä. Mä täytyy katsoa, onko tuolla joku kaappi. Mä menen sinne piiloon. Mä täytyy säästää tätä saatana liekinhiitymän paskaa. Tuolla on yksi kaappi. Ja tossa on toinen kaappi. Mä en tiedä näkeekö sä mut sitten. Tää ei taaskaan mennyt tonne kaappiin. Vitu perseleikä. Ehkä mun piti vaan sit juosta siitä.
Mä haluaisin mennä ihan helvetin varovasti, mutta mua vituttaa toi saatana musiikki, mikä tuossa taas äsken tuli tuossa kohtaa, missä mä kuolin vähän aikaa sitten. Mitä helvettiä se tekee? Lämmitteleekö tossa vai? Paino nyt vittuun siitä. Tuskin te sieltä tulitte kylläkään, mutta ihan sama mistä tulitte. Mua ei kiinnosta. Minkään sinne jonnekin. Somewhere else but here. Mä tallennan sitten, kun mä en tän vetänyt. Mä en nyt käyttänyt liiankin heitintä vielä kertaakaan, niin se on hyvä. Mä voin tallentaa vielä, se ei ole ongelma. Se on tossa. Eikö mä en edes kuulu, kun toi tuli. Se on ihan vitun perseestä. Mä toivon, että se ei johdu noista äänistä sun musiikeista, koska mua niin kohti tyttää, mä haluan kuulla sen. Kyykyssä mun pitäis varmaan täällä mennä, kun se saattaa olla vasemmalla tai oikealla, mutta I don't give a fuck. Valot mä en nyt laitu kyllä päälle. Mä en vitsi tuommoista satanan flareja ottaa, kun ei se. Se häiritsee ehkä enemmän. Se tuli tuonne, nytten, niin joo. Tonne pitäis päästä siis. Vittujen vitun vittu! Tänne ei tule sitten ihan oikeesti. Eikö? Mä menen tallentamaan. Niin se on missä? No tuolla. Mä ajattelin, että missä vitussa se on. Vittu. Heti kun se lähtee menetellä sataa sisälle jonnekin, niin mä nyt menen tallentamaan. Ah, saatana nopeasti, sairaan nopeasti. Päästään täältä paskasta pois. Toisin sanoen vähän eteenpäin. Mä oon kussut sen takia, kun mä oon tallentanut, että peli on mitään vittua. Missä se on? En tiedä. Se on tuolla, kun saatan. Orbital stabilizer failure. Abandoned station. Abandoned station. No ikkunat on varmisia. Kuhan nyt et tuu tänne. Se tulee aina. Nyt mun pitää vaan päästä vittuun täältä. Eli varmaan tonne mistä mä lähden. Mä tarkkaan että muista mitä nyt tuolla taas oli. Mutta se varmaan pyritään. Tulee tää paska musiikki. Joka ei pituta. Mm-hmm.
Mä en välttämättä edes kuulisi, jos se tulis mun takaa jostain, koska tää musiikki on ihan vitun kovaa. Eikö se ovi tossa vai? Tuolla. Se meni takas sisään ja mä tallennan. Ja musiikki raiskaa mun korvat. Ihan vittuna. Niin paskat musiikit, että ei voi, ei mitään rajaa. Niin. Oveen pitää mennä. Pääsis tästä eteenpäin, niin pääsis satana tosta musiikista, niin varmaan ero voi perkele. Onneksi mä oon tallentanut sen tää tonne, enkä käyttänyt vielä tällä jäkkäriä kertaakaan. Kun aloin oikein superhiiviskelemään. Heti pois, kun mä menin tänne. Ume, perse. Ei siellä varmaan mitään ollut. Eiks tää musiikki oikeesti lähde pois jo? Aivan karo sieltä paskaa. Ei vois pahempaa paskaa olla. Onks täällä mitään? Ei oo. Täh, ei täällä mitään tavaroita sitä. Tää helvettää. Mikä tää tämmönen persetunneli? Mulla on sellainen tunne, että toi musiikki unohtui päällä vaan, sen ei oikeesti kuuluisi olla päällä edes. Mitä? Ei saa. Voinko mä tehdä mitään? Loppuisi nyt perkele ja laittaa musiikkia jaksa. Ja hiljeni saa ainakin 50%. Niin minun pitää mennä. Tonne varmaan. Katsotaan siis mitä täällä on. Joo, ei oo mitään oikeastaan. Ei täällä mitään taida oikeastaan olla. Jes, se paska lähti pois, vihdoinkin. Ihan turhaan se oli tuossa päällä. Ei tuommoista niin kuin käsitä oikeasti, että mikä siinä on. Ei missään kohtaa tätä peliä on vielä tullut noin paskaa tilannetta, kun musiikki ihan saatanan täysillä. Yrität keskittyä siihen, missä alieni on. Yrität kuunnella sitä askeleita. Niin, ei. Ei se toimi. Jos pitäisi niin kuin hiiviskellä. Ainakin se on perseessä, missä tunneja ei tuommoista jaksa.
Se on joko alieni jossain lähistöllä tai sitten tuo satana ääni, mutta ei molempia. Jos haluaa pelotella, niin tehkö se oikealla tavalla. Vaikka saatana niillä vittu semmoisilla jumpscareilla, mutta ei tolla tavalla. Tutun näköinen paikka. Täällä on kyllä portaat alas ja tälleen, mutta mihin mun pitää mennä? Katsotaan kohta. Mä en tiedä, oliko tuolla toisella puolella mitään, ihan sama vaikka oli. Tuleeko tänne 10 alieniä ja mun pitää juosta karkuun niitä? Bitch! Menee liian läheltä tuota tuulta, jostain syystä en tiedä miksi. This is not a thrill. Kaksi vaihtoehtoa ja mä valitsin tottakai sen väärän heti ensi yrittämään. Puhuin näistä ovista siis. Onneksi ei voi tulla kolmatta väärin. Tai siis oikeastaan toista väärin. Ei kyllä kolmattakaan voi, jos vaihtoehtoja on kaksi. Liian rauhallista. Free the torrents saavutettu. Mä sen saavutuksen. Se tarkoittaa sitä, että mä aika lähden loppua. Täällä tapahtuu jotain vitun paskaa. Turpa kiinni, mulla on kiire tallentamaan. Mä en jaksa kiirettiä, satana persereikä. Eikä mä tiedä, mitä on pitää tehdä. Hei, katso vaan kartta. Imeen munaa ei kiinnosta. Verlaine, can you hear me? Are you close enough for radio contact? I'm here! Ripley, thank God, I hear you. I need you to extend the door. Can you hear me? There are two. Should be close by. Crying out for help. Mihin on pitää mennä? Jotain tuolla on mielenkiintoista. Mitä musiikkia sitten ei tähän, kiitos. Olkoon noin pelin äänet, se on normaalia. Ja kaikki tästä vitun musiikin. Tai joo. No. Siinä lukee E-hack. Right. Onko sä elos? It's not working. Activate the hydraulic system. Initiate the docking, jotain bla bla bla. This is not working. Onneksi tänne pääsee. Mä en ole varma, että tänne pääsee.
Sultana, mistä sä tulit? Mä en tiedä mistä. Avataan nyt tää ja katsotaan mitä vittua täällä sitten. Ei täällä yhtään mitään, mitä pitää tehdä. En mä tiedä, pitääks tänne mennä. Se on. Täällä mitään ollut. Eiköhän tosta päässyt ylös? Ei kai. Mä kävin siellä äsken. No tollakin voi nämä ottaa, mutta mä otan vielä enterillä, se tuntuu paremmalta. Just ja just. Varmaan meni ensimmäiseen siihen ruutuun. Käytän mitä. I don't know. Saaks sulla täs mitään? Miten mä teen noilla edes? Missä on toi pitänyt arvata? Error. Pitäisikö mun juosta vai ei? Sitten saattaa tulla alieni, eikö tää avas? Tähän oveen vai? Tonne alas ei varmaan pidä mennä, vai? Be careful, Ripley!
work. No tosiaan. Siinä ei ole mitään koodia. Laatikossa ei oo mitään. Kyllä tees! Koska mä viimeksi tallen sinne ees? Hää? Se on eri kerroksessa se talle, eikö se tossa? Mä ois huomannut tätä tallennuspaikkaa. Kertaa vittu vedin täysillä. Annoin mennä vaan. Niitä oli kaksi vai tällä kertaa? Mä vähän veikkaisin, että niitä oli kaksi. Mä en tiedä kyllä yhtään paljon tässä vielä pelattavaa jäljellä, mutta... Nyt vaan muista, missä vitussa toi paikka oli. Toi mihin mun piti mennä meina. Saatana, ei se hyvin mennä. Vähän kusi. No. Voinko mä tehdä yhtään enempää noita? Puuttuu tota vitun paskaa. Eikö sitä voi tappaa? Kiitos. Eikö niin, mä tallensin sen silloin, kun se lähti tästä pois. Olis paljon parempi, että se ei näe mua. Mä oon vaan mietin, että oliko niitä oikeesti kaksi. Ei nyt se ei tuolla se alieni enää. Eli mun pitää mennä tuonne, eli vasemmalle kai, koska on päinvastainen suunta. Se yksi meillä on ottanut, tai se yksikään. Mä olen ihan varma, että niitä on kaksi ollut tässä ennen. Tai ainakin sulla aikaisemmin. Se ei kattunut alas. Tuonne pitää mennä. Pits! Liikunut saatana. Jonnekin. Joo, mä tiedän. Niitä on kaksi. Niitä oli kaksi.
oikeassa. Tuleeko niitä kolmaskin vielä? Pitää mennä tonne. Mulla on sellainen, että ne ei mene takaa. Tai ehkä menee toinen, mutta... What's this patrolling? Mitä tässä viittii tehdä? Kokeilla kepillä jäätä vai? Todennäköisesti. Mähän perseeseen sen ymmärrän. Oikeisen paikkaan edes. Miks tota on se suljettua? Tää olis... Holy fuck, tossa ikkuna. Siis mä oon täällä, mutta... Mä olin oikeesti mukaan oikeassa paikassa. Animaation aikana ne varmaan ei voinut kimppuun käydä vai? Saatan olla väärässäkin, mutta katsotaan nyt. Liekehintintä mä en ainakaan voi käyttää. Mä en ymmärrä enää mistään mitään. Helvetissä mä oon. Fuck! Ajattelin ihan samaa. Juu, se on kuollut. Vähän käynyt huono tuuri. Get back to the airlock. Ihan oikeesti vai hei? Se oli yllättävä käänne. Hei, mä saan haulikon ammuksen, mutta mä teen haulikolla. Se mitä mä nyt haluan on safe spot. Tuossa on jotain kiinnostavaa jossain. Taas mukavas. Näin peli kertoo minulle, mutta en tiedä pitääkö se paikkaansa. Missä se kiinnostava asia on? Se on... Tossa. Onko toi pistoli parempi, mutta tähän kohtaan. Voisi kokeilla sillä. Se on paljon hyödyllisempi. En mä tiedä, tunko mä sitä oikeesti tarvitsemaan enää mihinkään. Kuuluu vaan kaikennäköistä ääntä.
Mukavan oloinen paikka. Minkä takia tässä ei ole tallennuspaikkaa missään? Mä aika varmaan, että on lopussa. Onko niitä 2 vai 1, kun mä en saanut selvää? Onko täällä ruumiita jossain, niin voi ottaa niitä tavaroita mahdollisesti. Batteria nyt ainakin taas on. Pitihän tähänkin tämmönen lykätä tähän peliin vielä. Tuleeko siitä jotain mun päälle nyt vai? Bitch! Videon olisi pitänyt loppua jo. Mä olisin lopettanut kysyä, jos mä olisin tiennyt, että mä joudun tämmöisen paskaan paikkaan. Tuo on ihan saatanamoinen matka, mut kun tälle tallennuspaikkaa missään. Vaikka pitäisi olla. Kaiken järjen mukaan. Toisaalta mä ymmärrän, ettei täällä ole tallennuspaikkaa, toisaalta en. Tää on siitä huono ase, että jos nyt tulee useampi kerralla, niin... peli. Tallennuspaikka, anna tallennuspaikka. Pistuu täällä mitään tallennuspaikkaa, satana tulee. Mitä jos mulla olisi silloin HP:ta ihan vähän, jos mä kuolen? Come on, bitch. Se vitussa mä nyt taas on. Oh boys. Tästä pääsee ainakin alas. Ei ole tallennuspaikka. Mä painoin väärään suuntaan, mä vittu. Siis mä ymmärrän, että täällä ei ole tavallaan sähköä kauheasti, mutta no... Tallennuspaikka on silti ihan vitun kova. Mihin mä tarvin noita revolveriammuksia ylipäätänsä? Just asking.
Mä en tiedä tota... Just let me make it through here. Mä en tiedä tosiaankaan, että tota noin, että kauan te tulee vielä jatkumaan tää peli. Mutta mä lopetan tän tähän. Okei, kiitos kun katsoitte, nähdään seuraavalla videolla. Se on. Moro.